tuntuu täällä. Tää video alkaa mulla itseksessä. Kohta mä mitään kamaa. Eli ei muu. Vlogien parissa on 3 vai 4. Joku tuntuu. Noin Black Friday FIFA-paketti avaukset. Joo, eli nyt ollaan tosiaan täällä Bodyshopissa. Mä en tiedä, meidän äiti vaan on siellä kaikkea kamaamassa. Ei muut. Noniin! Eli nyt me mennään Starbucks. Yes. Mä olen tämmösiä strawberry creamy. Ihan nice. Joo, no niin nyt mä oon syöt ja nyt tullaan taas. Tää on tosiaan Black Friday. Täällä on nää paljon äijää. Mennään kohta nää mihin. Tonne hakee se autona vain. Mut nähdään sit auton. No niin nyt on tultu tuolta. Ja nyt meidän aika on lähteä täältä pitiksestä. Eli ei mitään muuta. Ja tänne on just tavattu toi Easton. Eli ihan. Meistä täytyy lähteä autolla. Eli muistettiin mulle uusi auto. Me voidaan näyttää se teille katsojille. Joo. Eli me näytetään se auto teille katsojille. Nyt. Boom! Siinä on tää meidän uusi auto. Siellä on toi Teppo. Ja tuossa on meidän äiti. Ja ei siinä mitään. Nää himas noit. Trap. 2 hours later. No niin, nyt tultiin himaa. FIFA tulil jo. En mä tiedä ainakaan, ei tänään enää mitään hirveästi kuvailla tässä. Kello on 6. Näyttää siihen, että kello on joku miljoona. Mutta ei tähän loppunut ainakaan tää vlogi. Et huomen jatkuu sit. Jep. Huomen jatkuu. Moro. No niin, aivan loistavaa päivää teille katsojille, jotka sitä videoa katselee sieltä. Mut jos katsotte tätä vlogia, niin tää jatkuu. Eli tää tulee myös IG:lle ja kaikille IG-katsojille, jotka tilat Puma Pro väli HD. Hullu setti, se on meidän kanava. Mut nyt täällä on tämmönen Tova 10 upgrade. Ja tosta ihan suoraan, ilman mitään epäilyttävää. Saatte kopioida, jos haluatte, jotka pelaa siellä FIFAa ja mun katsojia. Mut nyt, 1-10 player-täkki. Mä näytän vielä Team of the Weekin, koska se on jotain aivan sairasta. Tää varmaan niinku paras Team of the Week mukaan tulla. Eden Hazard. Yves Ingier. Nainggolan. Icardi. Vidal. Ja Pogba. Ne on ne tähdet. Eli jos me jonkun noista päkätään, mä laitan tätä jo vielä tällä. Jos me jonkun noista päkätään, niin se tulee olla ihan sairasta. Mut jos se on 81, niin sit se on huono. Jos se on Belgia, se on jompikumpi. Se on jompikumpi. Eden Hazard tai Nainggolan. Tässä lähtee. Ei joku. Se on se. Oh, please! Argentina, ei! Yes! Oli se sentään! Pastore, walkout! Unohdin näyttää sen, mutta se on kyllä todella kova. Se on kyllä todella kova. Että ihan
varmaan joskus 4 päivän sisään ainakin vielä 2. Mut tosi loistava oli! Nähdään seuraava! No niin, hyvää huomenta tälle katsojalle. Mä just heräsin. Ja en mitään. Oho! Nice. Joel, tuolla ulkolla satalla lunta. Närtäis teille. Jep. On kivasti sataa lunta, tuollakin vielä sataa lunta. Mut nyt! En mä tiedä, että tästä tuli joku 5 minuuttia vlogi. Tää loppuu nyt tää vlogi. Muistakaa tilata, tykätä. Ja jos tänne ei ole, kun tänne ei ole tullut pitkäaikaan videoit, tai no sellaisia videoita, missä me ollaan foodisvideoit vaan, niitä alkaa kohta tulee, koska panostetaan nyt enemmän tähän kanavalle. Et. Joo. Et. Muistakaa tilata, tykätä ja kommentoida vaikka. Peace. The ting goes grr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 r